Kuka hän on ja mitä kieltä mahtaa puhua hän? Kuka hän on, mua hänen toivoisin niin lähestyvän. Mikä hän on, hän päiväkaudet koiraa kävelyttää. Kuka hän on ja minne hän häviää? Tää onko fantasiaa vai alkuihastuksen? Hän koiraa silittää ja minä katson kadehtien. Muisto äänetön on, en ristin sielua näe. Hän onko mulle pelkkää päiväunta kuvitelmaa? Tää onko fantasiaa vai juttu onneton vain? Hän mustaan autoon nousee jälleen yksin jäädä mä sain. Jarrun valot kun näen, niin toivon taas hiljalleen. Hän jättää huomaan mut ois viiden naisen rakastuneen. Aika kulki kuivui posken, kaikki ruostuu, mihin kosken. Puolinen on kaiku eiliseen. Kuka hän on ja mikä tähän puistoon hänet taas tuo? Mikä on syy hänet tälle lemmikilleen